Tänään krepataan oikein huolella. Meistä maailman isoin tori, aikanaan ollut maailman suurin lammasfarmi. Täällä on ollut satoja tuhansia lampaita, mutta nyt vaan pelkästään tori. Hyvää huomenta maailma. Mä oon tosiaan menossa salille. Katso mikä auringon nousu. 30 minuutin tiukka treeni. Ja sit mun täytyy lähteä kiitää Ikeaa kohti. Eli let's mennään! Tervetuloa tänne Winterfestiin eli opiskelijoiden talvirehapäivään tänne Savilahden jäälle. Täällä näette erilaisia rastipisteitä ja haalariporukkaa ja tarkoituksena on kiertää rasteja ja voittaa 4000 € arvosta palkintoja. Ja sehän selviää sitten illalla, kuka ne voittaa. Pidetään ihana päivä täällä, aurinko paistaa ja on pakkasta, mutta pysytään myös lämpiminä. Pitäköhän lippu korkealla ja hosti alassa. Kiitos! Me ollaan nyt Winterfestissä. Tää on tällainen opiskelijoiden talvirieha ja ehkä kevään yksi suurimmista tapahtumista. Oikeastaan koko vuoden yksi suurimmista tapahtumista. Tarkoituksena on kilpailla joukkueissa täällä ympäri jäätä erilaisilla rasteilla. Joukkue menee jokaiselle rastille ja suorittaa siellä tehdyn tehtävän tietyssä ajassa ja sitten katsotaan kuka voittaa illalla. Joukkueita on 125, eli pitkä päivä tulossa ja täällä voi 1–6 asti suorittaa hommia. Täällä saa ilmaista makkaraa, täällä saa olla pilkkikisassa, voi harrastaa ihmiskurlingia ja hankifutis on myös tuolla päin. Täällä pysyy lämpimällä vaatteella, mutta myös näissä tehtävissä tulee aika hiki. Totta kai voi hieman ottaa lämmikettä, se kuuluu asiaan. Positiivinen asenne ja aurinko, niin se on täällä lämpimänä. Kuopiossa on tämmöinen sylikeskus, aika matalan kynnyksen toimintapaikka syömishäiriö kohdanneille ja niiden läheisille. Tämä aihe koskettaa mua henkilökohtaisesti ja sen takia mäkin oon täällä. Tässä opiskelijana kun oon, niin on tosi tärkeää, että on ollut semmoinen paikka, jossa saa olla se täysin oma itsensä ja mun ei tarvinnut täällä piilotella sitä, mikä oli alkuopiskeluaikana siellä, että huomaako joku, että mä en ole ihan tavallinen. Mutta täällä mä oon saanut todeta se, että itse asiassa mä oon ihan tavallinen, että mulla vaan on tullut tämmönen vaikeampi asia elämään. Ja anoreksia tuli mun elämään silleen hiljaa hiipien. Mitä mä söin ja mitä mä liikuin, niin se meni kaiken muun edelle. Mun piti ennen jonnekin menoa miettiä, että miten mä selviän siitä, miten mä selitän, että mä en nyt syö mitään. Että jos joku kaveri vaikka pyysi mut jonnekin, vaikka että lähdetäänkö elokuviin, niin saattoi olla, että mä jätin sen välistä ihan vain sen takia, että oli pakko mennä kuntosalille, koska sitä ei voinut jättää välistä. Vähän tahmeeta oli kyllä meininki äsken. Pikkasen varmaan eilinen painaa, mutta treeni tehty ja nyt mun täytyy käydä Ikeassa ja ruokakaupassa. Meillä on torstaina Oivalla messut, niin haen tarvikkeita sinne. Mun täytyy ostaa kaurahiutaleita, taateleita, kauramaitoa, kardemummaa ja banaania. That's it. Mun täytyy tehdä tämmösiä proteiinipatukoita meidän Oivalla messuille. Meillä on torstain koulun puolesta Oivalla messut ja sinne lupasin tehdä, kun en pääse itse paikalle, niin tämmösiä proteiinipatukoita vähän houkutukseksi standille. Mä en tykkää ostaa kaupasta niitä, no niin lisäaine pommeja. Mä oon edelleen tämmönen ruokahifistelijä, niin teen tosi paljon juttuja itse. Näitä proteiinipatukoita on ihan sairaan helppoa ja nopea tehdä. Ei tarvi montaa raaka-ainetta ja aikaa menee maksimissaan 20 minuuttia, kun tekee taikinan ja sit laittaa vaan uuniin. Mä teen aika usein sellaisia maapähkinävoimakuisia, maapähkinävoita, vaniljaheraa, taateleita, vähän banaania, kaurahiutaleita ja sillä tulee aika hyvä setti. Mulla on vähän semmonen erikoinen suhde alkoholiin. Mä käytän kyllä sitä, mutta mä oon aika varovainen sen kanssa liittyen mun lapsuuden muistoihin,
mitä varmaan Suomesta on aikamoinen vitsaus. Alkoholin kanssa on paljon läträtty, niin tavallaan joskus pelkään itsekin sitä, kuinka paljon sit, jos tulee käytetty sitä enemmänkin, niin että millaisia haittavaikutuksia siitä tulee. Mut opiskelijaksi aika vähän kyllä käytän alkoholia, enkä ikinä tykkää juoda esimerkiksi ruoan kanssa yhtä viinilasia tai muutenkaan. Et jos mennään, niin sit mennään ja ei semmoista tissuttelua sitten ollenkaan. Mä otin juomapullon, josta puolet on viinaa ja puolet mehua. Sitten mulla on erikseen vielä toisessa pullossa rommia. Mulla on vielä taskumattikin mukana. Kyllä pärjää. Pitääks mä en oo ommellut sitä Winterfest-merkkiä. Pitääks se ommella? En mä kyllä kerkeä sitä ommella. En mä sitä ommellut. Tuu sit myöhemmin, kun mä katson, että oot mistä voittanut mitään. Laitetaan Kamilla vaan taksiin ja mennään pailaamaan lisää. Meidän porukan pahin sekoilija se on Kamilla, ehdottomasti. Se aina sotkee ja rikkoo ja kaikkea. Jos sillä oli noin paljon juomista mukana jo nyt, niin mä veikkaan, että illalla tulee kaunista katsottavaa. En malta ottaa. No se vähän riippuu. On mullakin semmosia huonoja iltoja, jolloin ei oikein tuu sekoiltua. Ja sitten joskus on, että tulee vähän enemmän. Tänään krepataan oikein huolella. Jos mä ajattelisin, että joku muu hakee nyt opiskelemaan ja saattaa olla syömishäiriö tai jotain vaikeuksia elämässä. Jos on niitä voimia ja tuntuu, että kyllä mä pystyisin opiskelemaan, niin hakee sinne kouluun. Koska kyllä, jos haluaa, niin kaikki on mahdollista ja ihan niin kuin tiedän omasta kokemuksesta, että jos vaan uskaltaa avata suunsa siellä koulussa henkilökunnalle, ehkä opollekin, niin pystyy tarpeen vaatiessa katsomaan, että pystyisikö niitä opintoja suorittamaan jotenkin kevennetysti vaikka, niin siitä vaan. Ja koska just se, että sulla on elämässä jotain mitä tavoitella, niin sillä sä pääset eteenpäin. Kiitos ruuasta. Oli kyllä tosi hyvä. Muuten by the way, noi paijat tuolla, niin mä vähän mietin, että tuossa on keltamustaa, niin siinä ei ole lekavolleen paitaa. Mä ite aina huomaan noin keltamusta setin, kun on itselleni tämmönen keltamusta iho, tämmönen kaunis. Ajattelin lähteä just tän jälkeen tohon tsekkaa vähän lekavolleota. Vähän viimeinen peli, mihin meikäläinen pääsee ennen kuin nää yhdistyy ensi kaudella sitten Savovolleiksi. Et vähän menee sinne vähän fiilistelee lekahistoriaa. Mutta ystävällisyytenne ylittää ymmärryksen. Mä haluaisin isona perustaa yrityksen. Mä kiinnostaa ehkä joku ravintola-ala ja haluan just tuoda semmoista vaihtelua siihen Hesburger, Burger King kategoriaan, että oikeasti ihmisillä olisi valittavana parempia vaihtoehtoja ja ne tietäis myös niistä paremmista vaihtoehdoista. Yrittäjyys merkitsee mulle ehkä eniten vapautta päättää mun omasta elämästä, siitä kenen kanssa mä työskentelen, mitä mä teen, millaisia asioita mä pääsen toteuttaa. Mun mielestä ehkä sana yrittäjä on jotenkin vähän väärä. Mä en halua yrittää, vaan mä haluan onnistua. Maailma on avoin. Voi olla, että lähden ulkomaille, voi olla, että menen Helsinkiin tai ehkä jäänkin Savoon. Nyt mä menen hakemaan Ikeasta niitä messutarvikkeita ja katsotaan mitä muuta tarttuu matkaan mukaan. Nyt mä lähden shoppailemaan. Moikka! Niin paljon nyt on Enkka? 5 on nyt ennätys. 5? Joo. Oho. Tää on tiukkaa järjestelmäistä toimintaa. Erittäin tiukka ja mukavaa ja ihan parasta. Sitten kun te olette tullut maaliin, te lähdette uudelleen, mutta teidän on pitänyt vaihtaa. Eli nyt se, joka äsken työnsi istuu ja se, joka äsken istui, niin työntää. Ja sitten te vaihdatte ja niin monta kertaa kun minuutissa ehitte, niin... Oli kyllä ihan vitun tyhmä idea laittaa meikkiä. Ja meillä on nämä liukurit täällä, sinisiä sekä pinkkejä. Ja siihen menee yksi ihminen istumaan tai polvilleen. Se toimii kiveenä niin sanotusti. Mitä piti tehdä? Sä kuljemet
Sulla on harjaamista. Aata. Hyvin meni. Ihmiskurling. On sä silmät kiinni ja me voidaan neuvoa. Okei. Mut neuvoo Camilla on hiljaa. Saa hyvä. Onko näin hyvä? Hetki. Nosta sitä hetkiä. Hyvä dildo ja sit se piti saada se se dildo menemään. Se oli aika hankala mun mielestä, kun mitkä oli tuossa rastivetäjiä, niin selitti vähän eri niinku silleen, ettei kauhean hyvin tajunnut sitä. Ainakaan minä en tajunnut, mutta skip this. Tota on vahva. Mä tein tonne Oivalla-messuille tommosia maapähkinävoipatukoita. Mä kokeilin vähän uutta reseptiä. Mä en tiedä yhtään millaisia näistä tuli, mut katsotaan. Messuille odotetaan noin 200–300 vierasta, niin noin 150 patukkaa tai tommosta pientä palaa mun täytyy tehdä. Mä en yleensä ihan joka viikko kerkeä leipoa. Mulla on aika säätämistä, että kerkee tekee ruokaa edes viikoilla, mutta aina kun kerkee, niin mä yritän tehdä jotain tämmösiä proteiinipatukoita tai jotain muuta terveellistä välipalaa. Kaurahiutoleita, sit mä käytin maapähkinävoita, sit mä laitoin taateleita, kauramaitoa ja kaardemummaa ja sit mä laitoin mansikkaherajauhetta. Tää oli nyt vähän extempore, tää on mun herajauhejuttu, mut ihan hyvä, ihan toimiva. Tässä on meikäläisen huudi, Sokoksen gongi. Tää on vähän tämmönen pyhä paikka nuorisolle. Täällä on ollut aikanaan viikinkitaisteluita. Siitä varten täällä on tullutkin, että on rakennettu tää paikka edesmenneiden satojen vuosia sitten kuolleiden viikinkien muistolle, että tässä on aikanaan ollut tosiaan toi hauta. Tää on itse asiassa vieläkin viikinkien pyhä hauta. Ei vain eskaan, vaan tää on ihan just tämmönen nuorisohengailupaikka. Vaikka mitä myös ympärillä löytyy, ruokapaikka on ihan joka lähtöön. On kiinalaista, espanjalaista, on ja ulkomaalaista, avaruudesta ja kaikkialta muualtakin lähtöisin olevaa perusruokaa. Ja sit löytyy myös Hanna Partasen lihapulla kiskaa myös tuolta, että siitä saa vähän parasta suomalaista ruokaa. Tori alla löytyy älyttömän iso semmonen labyrintti oikeastaan. Siellä on vaikka mitä rakennettu. Siellä on Minotaurusta on siellä ottamassa, jos eksyy vähän porukasta, että se on vähän semmonen, mutta ei vaan. Täällä moni nuori pariskunta on kohdannut ensimmäistä kertaa ja pussannut ensisuudelman vähän niinku jossain täällä alueella. Mä ja Kaisakin heitettiin eka suudelma ehkä täällä, nimenomaan täällä. Niin kuin näkyy tuolla paljon nuoria tapailee toisiaan ja vähän on omissa oloissaan rakkauden tunnelmissa vähän niinku. Joo, täällä on sokkarilla kaikki ihan ok. Yes. Tässä me ollaan nyt Kuopion torilla. Tää on mahtava meistä, maailman isoin tori. Aikanaan ollut maailman suurin lammasfarmi. Täällä on ollut satoja tuhansia lampaita, mutta nyt vaan pelkästään tori. Suomi kunnioittaa vielä lammasfarmin muistoa, Skopan muistoa. Skopa oli semmonen superkoira, superlammaskoira, joka paimenti lampaita älyttömän hyvin. Mutta Skopan kuoltuu, kaikki lampaat hävisi, mutta tori rakennettiin tähän farmin muistoksi. Mut hei, meikäläinen lähtee tästä kattoo vähän matsia. Lekavolle to go. Siitä vähän lippua. Kiitos, tervetuloa. Kiitos. Morjes. Mitä äijä? Mikäs tässä? Sori, mä oon vähän myöhässä. Mulla oli tuolla keskustassa pieni keissi. Tässä on meikäläisen best friend Eelis. Lähdetään sen kanssa vähän kattoo tätä peliä. Maailman paras räppäri tuolla. Joo. Niin heittä, tää menee ihan päin vittu. Come on. Nyt Leka, come on. Nää itse asiassa ihan hyviä. On aika tämmösiä pehmeitä. Varmaan sit kun laittaa noin jääkaappiin, niin koostumus vielä tasaantuu, mut hyvä Alexandra. Mä lähden huomenna aamuna 8.25 muistaakseni junalla Helsinkiin. Mulla on työhaastattelu lentokentällä.
Ja mä kerkeen olemaan Helsingissä 2 tuntia ja sitten lähden heti takaisin Kuopioon. Mä oon täällä puolella 11 aikaa illalla ja nyt Allun leipomo menee kiinni. Hyvää yötä ja moikka! Opiskelussa tärkeintä on tietysti se ala, mitä opiskelee, niin se on tärkeää, että siitä tykkää. Plus sit se ympäristö tavallaan, missä opiskelee. Pitää olla kivaa seuraa ja hyvä porukka. Mä haluaisin nähdä itseni 5 vuoden päästä ihan suhkot toimeen tulevana ihmisenä, joka on kuitenkin itsenäinen, mutta että voisi olla perhettäkin tai sitten ei. Vastapuolelta ehkä odotan tietysti iloisuutta ja positiivisuutta ja semmoista vähän samaa, mitä itselläkin on. Tällä hetkellä mulla elämässä on semmoinen henkilö, joka voisi täyttää nämä määreet. Hän on Saksassa. Mä oon menossa tapaamaan häntä. Mä menen viikoksi Berliiniin. Parasta Maxissa on sen positiivisuus. Se nauraa ja on vähän semmoinen hullu niin kuin minäkin. Että tällä hetkellä voimakkaimmat sanat, mitä pystyn Maxille sanomaan, on, että I miss you ja I love you. Mimmi on ehdottomasti melkein niitä mun kadonneita siskoja. Se on aika hauskaa, kun ne on melkein kuin mun kadonneita isosiskoja iän mukaan, mutta sitten välillä kun niiden perään katsoo, niin on ne kyllä, ei sellainen huomaa, että sillä mitään ikäeroa, että se on kuin olisi 4 kappaleita kaksosia. Jotenkin niin mahtavaa nähdä, kuinka synkossa on oikeasti niiden tyyppien kanssa. No ei hiljaisuus on vielä mennyt. Kello olisi 10 vai 10. Oiko hyvä? 20 vai? Saat vielä 20 minuuttia huutaa. Mä etin semmoista rehellistä ihmistä. Ulkonäkö? Kaikki sanoo, että ulkonäöllä ei väliä. Mun mielestä se on täyttä paskaa. Koska ensimmäinen juttu, mitä sä näet ihmisessä, on se ulkonäkö ja se olemus. Niin siihen sä ihastut ihan ekana. Jos sillä on semmonen tietynlainen aura, sanotaan näin, että siitä hehkuu semmonen, se vaan vetää puoleen. En halua kapeakatseista ihmistä, eikä semmonen, kuka arvostelee. Ei ole semmonen, että minä olen tämän perheen mies, tiedätkö. Tasa-arvo on ihan kiva. Lähinnä se ja se kunnioitus, molemminpuolinen kunnioitus. En mä tarkoita sitä, että hänen pitää ainoastaan kunnioittaa mua, mutta on se ihan kiva, että luottaa ja kunnioittaa. Se on mulle tärkeää. Mä en voi sanoa mitään kriteereitä unelmien miehelle, koska mä en usko, että semmoista on olemassa. Rakkautta on monenlaista. Tällä hetkellä mulla on vahvimpana elämässä rakkaus näitä mun ystäviä kohtaan. Ne on niin tärkeitä mulle. Mut saa nauramaan semmoset asiat, tuo mikä pois. Siis. And I believe that it's easier for you to let me go. You put your arms around me and I'm home. Se on semmonen. Tuntuu siltä, että on kuitenkin kotona noiden kanssa. Että ihan sama missä on. Nyt on kiire. Kyllä me tässä ehditään. Me ollaan vähän viestitelty Maxin kanssa. Getting Buddy wrote down, the whole crowd goes so loud. Hei oikeesti, hei, nyt lopeta.
Se oli tosi hienoa. Mulle tuli itsellenikin jo ihan tippalinssiin.